Tervetuloa kampukseen! Tässä videossa tutustumme lisenssien jakamiseen. Pääset lisenssien hallintaan useasta kohdasta kampuksessa. Etusivulla linkit löytyvät ryhmäkortissa sekä kolmen pisteen takaa että opiskelijalistauksesta. Linkkiä napauttamalla päädyt lisenssin hallintaan. Tällä sivulla näet ryhmässä tarvittavat lisenssit ja ryhmän jäsenet. Lisenssejä oppilaille voi jakaa klikkaamalla oikean aineiston kohdalla Hallitse oppilaiden lisenssejä -painiketta. Avautuvasta näkymästä näet, kenellä on jo voimassa oleva lisenssi. Listalta on jo valittu valmiiksi oppilaat, joilta lisenssi puuttuu. Voit halutessasi vielä muuttaa valintoja. Tarkista vahvistusikkunassa valittujen oppilaiden tiedot ja vahvista sen jälkeen lisenssien jako. Jakamisen jälkeen opettajalla on vielä aikaa perua lisenssi oppilaalta, mikäli oppilas esimerkiksi keskeyttää kurssin. Tällöin lisenssi siirtyy takaisin koululle. Antoisia hetkiä oppimateriaaliemme parissa.